Hyvä yleisö, lämpimästi, kirjaimellisesti tänään nyt illalla täällä ulkona, lämpimästi tervetuloa kaikille tänne seuraamaan vuoroteosta Rikkaan Hannun aarre. Siellä näkyy upeasti, käytätte meidän nousevaa katsomoa hienosti siellä takarivinäkin, että liikkukaa vapaasti lähemmäs, jos tuntuu, että haluaa kuulla ja nähdä paremmin, siinä voi vähän jalotella hyvin kanssa. Pari sanaa tähän alkuun, tämä Rikkaan Hannun aarre on novelli, joka on siis Samuli Paulaharjun kynästä ja löytyy upeasta novellikokoelmasta Tunturien yöpuolta. Sen lisäksi tämä teos on 1/3 semmoisesta suurteoksesta, mitä me samalla porukalla ollaan tehty kuin Yöpuolia. Silloin mukana oli myös Suongil suuri noita ja Kieruon vanha pappi. Ja tänään nyt sitten puoli tuntia kestävä oma kokonaisuutensa Rikkaan Hannun aarre. Sävellystyöstä vastaa Poutasen Petra ja ohjauksesta meikäläinen eli Laukkarisen Antti. Ja ehdottomasti pitää mainita vielä suurena kiitoksena, että nähdään täällä jotakin, eikä ole pimeätä, niin Valotapahtuma on luonut tänne upeat puitteet meille, että nähdään ja he loihtivat valoja tähän esitykseen myöskin. Ja tietenkin Ikurin vireen talkoolaiset on myös ollut suurena apuna ja ehkä joku ostikin sieltä mehua tai makkaraa tai muuta, niin tällä ollaan isolla porukalla järjestetty tätä actionia. Meidän toive olisi sellainen, että olisitte ihan tämän esityksen läsnä ja tässä nyt meidän kanssa, ettekä kuvaisi sitä, vaan eläisitte ihan oikeilla silmillä eikä linssien läpi. Ja jos haluaa ehdottomasti muistaa jotain, niin vaikka sitten loppukiitoksista voi väläytellä menemään. Mutta nyt ihanaa kun olette tullut ja ei muuta kuin lähdetään aarrejahtiin. Uvialadnen suuri kortsi on kolopaikka. Sen rumat, louhikkoiset pahtaseinät kohoavat kahta puolta peloittavan synkkinä. Ja kuilun pohjassa kohisee Uvialadnen joki mustana, Manalan virtana. Siellä se päivättömässä rotkossa pauhaa, väliin ilkeästi kähisten, väliin taas vihaisesti huutaen. Monet peloissaan jo kaukaa kiertävät Uvialadnen kortsin. Uvialadnen suuri kortsi on kolopaikka. Koko Tunturimaa tietää, että kortsin pohjalla Uvialadnen kuohujen partaalla jossakin luolikossa on kätkettynä Rikkaan Hannun suuri aarre. Se on ollut siellä jo satoja vuosia ja sitä on yhtä kauan etsitty ja yritetty vallata, mutta saamatta se on jäänyt. Uvialadnen suuri kortsi on kolopaikka. Koko Tunturimaa tietää senkin, kuka rikas Hannu on ollut. Monet muisteluksethan kertovat ylpeästä ylilappalaisesta, joka tuhatpäisine porotokkineen ennen muinoin juti tunturista tunturiin. Ja rahoja, silparahoja, speisejä ja päivätaalereita oli miehellä kiisat täynnä. Uvialadnen suuri kortsi on kolopaikka. Tunturista tunturiin muistelukset saarnaavat, kuinka rikas Hannu autioita erämaita. Liutatessaan monta kertaa joutui tappelemaan Stalinien väkevien julmien tunturipeikkojen kanssa. Ja aina oli kysymyksessä puolin ja toisin henki ja tavarat. Henki ja tavarat, henki ja tavarat. Tavarat, hopea helisee, helisee, hopea helisee, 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 helisee.
helisee, helisee, mutta joka kerta Hannu voitti. Henki helisee, tappaen tunturipeikon ja verien sen hopeat. Helisee, ne helisee, hopeat. Helisee, ne helisee, hopeat. Helisee, ne helisee, hopeat. Helisee, ne helisee. Kovasti silparahat helisevät, kun kuullaan, että Hannu on kätkenyt staaluita saamassa suunnattomat rikkaudet Upialainen rumaan kortsiin. Mutta muistelus kertoo, että ylpeä Hannu pani aarteensa niin koloon paikkaan ja niin kovien haltiaiden hoitoihin, ettei sitä joka turvekömmänän ukon, eikä joka poropaimenenkään pää kestä mennä yrittämäänkään. Ei suuri tunturi anna ilmaiseksi mitään. Upialainen suuri kortsi on kolopaikka. Ja kolo se onkin, koska sieltä pimeinä syksyöinä nähdään tulen liekehtivän ja talvipäivinä nousevan paksuun savun. Joskus sieltä kuuluu kumeita jymähdyksiä ja joskus on siellä nähty outojen, peloittavien henkien taajovan. Kaikilla on kortsille kova veto ja mieliteko. Ankara pelko vain estää sinne menemästä. Kyllä heille silparahat kelpaisivat. Mutta paikka pistottaa! Pistottaa se! Ja on kolo! Pistottaa! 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 Minä Piret Erkki. Minä olen Kiinnis Tuomas. Minä Piret Erkki. Tornakon ukko. Ormaniemen Juhan Piettar. Minä olen Tornakon ukko. Ormaniemen Juhan Piettar. Kiinnis Tuomas Piret Erkki. Olemme koko viikon kiertäneet tuntureita ja saaneet hyvästi riekkoja. Kaikilla riput pullollaan. Ja tunturikotaan jäivät vielä suuret taakat. Kaikilla reput pullollaan. Eikös mennä korjaamaan päälle rikkaan Hannun aarre? Eikös mennä korjaamaan päälle? Rikkaan Hannun aarre! Saattaishan samoin keinoin käydä pistämässä kurppaansa Hannun raukan hopeat. Saattaishan samoin keinoin käydä pistämässä kurppaansa Hannun raukan hopeat. Saattaahan samoin keinoin käydä pistämässä kurppaansa Hannun raukan hopeat. Saattaahan samoin keinoin käydä pistämässä kurppaansa Hannun raukan hopeat. Ovat ne jo kylliksi homehtuneet tunturipeikkojen hoidoissa. Hyvin joutavat kristittyjen ihmisten käsiin kirkastumaan. Sitten vasta kelpaisi astella kotiin. Kun olisi rahaa, saisin tunturimaa kerrankin saarnaamista. Sati vain, uskallamme mennä. Mennään. Hopiat helisee, Ne helisee hopiat. hopiat helisee, Ne helisee hopiat. sati vain, uskallamme, sati vain,
uskallaan lentää. Helisee, ne helisee, hopia. Helisee, ne helisee, hopia. Sati vain, uskallaan se, sati vain, uskallaan se, Uskallamme ja menemme. Niin että maat jytisevät. hopia, helisee, ne helisee, hopia, helisee, ne helisee. Nyt ovat sellaiset miehet matkassa, että rahat otetaan. Hopia, helisee, ne helisee, hopia, helisee, ne helisee, Tulisi 1000 kyöpeliä, kaikkein kovimpana joukossa pauhan ja etumaisena mennä. Touhotan minä kiinnis Tuomas. Kaikkein viimeisimpänä koska satui louhikossa jalkani nyrjähdyttämään, nilkutan minä Piiret Erkki. Miehet hiljentävät kovaa vauhtiaan ja lopulta he hiljaa hiiviskellen äänettöminä perä astelevat kuilun partaalle. Siinä kamalaksi sanottu kortsi Silvarahoinen on nyt aivan jalkojen edessä. Silvarahoinen, hämäränä syysiltana se Silvarahoinen näyttää entistä kolkommalta. Silvarahoinen, Sinäinen perämaasen. ympärillä on kovin outo. Tuntuu kohta saattaisi kuulua ja näkyä jotakin. Vaikka itse musta sarvipäinen rietas kömpisi synkästä kuusta ja parsaisisi. Äänettöminä henkeä pidätellen rekomiehet seisovat kuilun partaalla katsellen pelokkaina ympärilleen. Ja sitten yhtäkkiä hei ja niin, dum du dum, hei ja niin, dum du dum, hei ja niin, dum du dum, hei ja niin, dum du dum. Hei Jouna Niilas, hopia helisee. Hei Jouna Niilas, hopia helisee. Hopia helisee. Hopia helisee. Hei Jouna Niilas, Helsingissä kouluja käyvän Sanni. Hei Jouna Niilas, meinaatko Kortsille aivan yksinäsi? Yksinäsi, hei Jouna Niilas, tahtoen vallata kaikki siltarahat. Kaikki silparahat, mitäpä niitä osittelemaan. Entäpä saa ja tunturi kummitukset. Ei sellaisia ole
ne parhaiten voidaan käsittää. Ei oo viisas, eikö siinä ole ristiriita? Johonkin uskot, johonkin et. Jotenkin noin. Viilas juhannusyönä Kortsin partaalla, autiossa tunturissa odottaen. Katso hän sykkään kuilun tuonne ja odottaa. Sydän yön hetkellä, koska aurinko on alimmillaan pieni. Kirkas tuli häilähtelee hämärästä kuusta, elävä tuli sinensä välikin vapiseessa. Ja taas lehtaa irti ja aikana väriseessä. Tiedä, vaikka näkisi itse hänet helvetin vanhimman. Mitä tapahtui? Rupesin nopeasti laskeutumaan kuiluun. Kuitenkin lakkaamatta tuijottaen kurun pohjassa värisevän liekkiin. Kallion lohkare liikahti kuin näkymättömän käden kääntämänä ja lähti kolisten vyöryämään alas. Ja kohta oli koko pahta seinä valtavana vyrynä, niin että tunturi hymisi. Hädin tuskin ennätin hypätä syrjään kovalle kalliolle. Mitä sitten tapahtui? Mitä sitten tapahtui? Henki helisee, henki helisee, henki helisee, henki helisee. Minä Aapa Juntti, suuri puhuvainen mies. Henki helisee. Ahkerasti saarnaan tunturi kansalle Jumalan sanaa. Jumalan sanaa. Minä Aapa Juntti, suuri puhuvainen mies. Henki helisee. Saarnansan joka kerta kuulla puhuttavan rikkaan Hannun aarteesta. Siellähän se yhä on. Rumassa Kortsissa kyöpelien ja metsäperkeleitten hallussa hoidan homman. Hoitaa Jumalan sanan voimalla. hoitaa homman. Ja otan riettailta rahat Pois. Yksinäänkö lähdet? Yksinäänkö lähdet? Minä Aapa Juntti, suuri puhuvainen mies. En tarvitse apua, kun on iso kirja matkassa, siinä paras apumies ja todistaja. Kovimpaakin asiaan riettaita ja kaikkia köyryjä vastaan. Hän on Aapa Juntti, suuri puhuvainen mies.
Kaikki uskovat vahvasti, että nyt hieromasta kortsista rehtaat kärsivät tunturiin. Ja hopeat, he lähtevät oven alta, kun itse Aapajuntti on asiassa. Onhan monta kertaa kuultu, kuinka väkevästi Juntti saarnatessaan manaa. Perkeleitä ja syöpeleitä niin, että heidän täytyy häntä pelätä ja totella. Pelätä ja totella. Sati vain hopeat eivät nyt herähdä, niin eivät sitten koskaan. Sati vain hopeat eivät nyt herähdä, niin eivät sitten koskaan. Korottakaamme ja katsokaamme juu, ylös tunturiin. Korottakaamme ja katsokaamme joo, hän hoitaa homman. Korottakaamme ja katsokaamme juu, kuulainen mies. Korottakaamme ja katsokaamme joo, hän hoitaa homman. Korottakaamme ja katsokaamme kuulainen mies. Korottakaamme ja katsokaamme joo, hän hoitaa homman. Katsikaamme siinä huomelta. Katsikaamme joo, hän hoitaa homman. Katsikaamme siinä huomelta. Katsikaamme joo, hän hoitaa homman. Mitä tapahtui, mitä tapahtui? Aamuruskon punertaessa tuntureita. Kuilu vielä asui, pimeyden varjossa seisoi kortsin partaalla, raamattu kädessä avoinna väkevästi manaten. Perkeleitä ja riettaita, ja staaluja jättämään silparahan kristityn haltuun sekä itse menemään sinne, mihin heille sija valmistettu on. Mitä sitten tapahtui? Sitä en muistele. Ruudin voimaa, ruudin voimaa, voimaa, ruudin voimaa, ruudin voimaa, voimaa, ruudin voimaa, ruudin voimaa. No koska Aapajuntti ei saanut aarretta esiin, sanan voimalla lähdetään ajamaan sitä ylös ruudilla, ketkä mukana. Ruudin voimaa, Kyllä kaupparengille aina hopeat kelpaa. Ja setelitkin. No jos ruudilla niin apumieheksi lähden myös minä Lintin Augustiin. Apia, helisee. Vielä yksi tarvitaan, sinä vanha erämaan kiertäjä Jouni Ukko, lähde tien näyttäjäksi. Aarre paikan lähelle en uskalla, mutta kortsin partaalle voin teidät viittoa. Ja näyttää paikan, josta monta kertaa olen nähnyt tulen tuikkivan.
kadoo sepatujen, sielujen kahleiset. Nyt on räjäytetty koko pahta pois. Kohta tapahtuu kamalia asioita. Tunturien haltijat eivät kestä, eivätkä kärsi noin ylpeäkään röykkäämistä omassa lautakunnassaan. Ja vielä yöllä, joka on heidän parhain aikansa. Ja he rupeavat heti kaivamaan, kova on kolina. Kimppusimmin härköllä kaupparenki, kova on kolina. Paiskii kivilokkareita lenemään, kova on kolina. Piikkikuopalla hän röykytä vuotaa, kova on kolina. Kuoppa tulee yhä syvemmäksi, kova on kolina. Kaupparenki köykyttää kun yöveli, kova on kolina. Saa iskeä oikein vihan tiestä kuokallaan. Mustasta ukon pilvestä leimahtaa äkkiä kirkas salama valaisten synkkää kuilua. Samassa kului hirveä jysäys, pitkäisen jylinä, joka vuoria vyörytellen hiljalleen ajaa pitkin hämärtyviä tuntureita niin, että koko tunturimaa vapisee. Leimahtaa sitten ja pamahtaa toinen, vielä ankarampi isku, joka lennättää kaupparengin kivikuokkineen syvästä kortsista kauas tunturiin. Ja niin pitkäinen taas lähtee vuoria jyrkyttämään. Uvjaladnen suuri kortsi on kolopaikka. Ja kuilun pohjassa kohisee Uvjaladne joki mustana Manalan virtana. Monet peloissaan jo kaukaa kiertävät Uvjaladnen kortsia.